Ennen kuin tuli otettua tuo levy pois, niin nuo pinnapoltit vielä leikkelin tuonne, että säästää vähän noita öljypohjajenkoja, kun ne on ollut niin öljypohja kuin tuo lohkojenkoja, kun ne on ollut niin vähän hapara, kun on vedetty akkukoneella kiinni, niin on tahtonut lähteä välissä vähän ylittekin se jenka siellä. Mutta nuo sais kiertää tuohon pohjaan ja tänne pistiin sitten tuon yhden kannen kiinni, että siihen jos saisi sitten hiluja laittaa vähän paikalle odottamaan jatkotoimia. No joo, tein sinne tällaisen jikin, että saisi kokeilla vähän noita venttiiliä hiuoda valmiiseen mittaan, mutta tuossa kokeilin pikkuisen niin kuin painaa tuohon pakoventtiiliin, niin kivi häviää, mutta venttiilistä ei lähde mitään. Ehkä on kovaa tavaraa. Terve tätä tallin puolelta. Täällä on tehty venttiilihiomajuttuja. Tuollaisella on niin kuin viimeinen sipaasu tehty tuohon venttiiliin ja siihen nyt jää ihan kohtuullinen jälki, että seetipinnan teikkoon saisi viiä. Tuohan on ihan testiventtiili vaan, että se ei niinku käyttöön tuu. Että katsotaan, jos joskus jotakin pieniä litroja tiedos näillä. Mutta tässä nyt on kokeiltu, että saa ne venttiilit sitten hivastua, kun ne tulee johonkin kohtaan sinne Eetun varehouselle. No niin, täällä on nyt ensimmäinen mäntäkankipaketti erotettu. Melkein 2 kuukautta on pian oleltu, vaan eikä oikein mitään tapahtunut. Ehkä 1,5 kuukautta. Tappi näyttää hyvältä. Pikku kiiloutus ja saa antaa mennä. Männäs on pikku jälkiä tuolla tapin reiässä, mistä se pyörähtää, mutta ei se pikkuisen putsia siihen, niin pikkuisen putsata tuosta noin, niin tarkentaisiko tämä. Tuollaista pientä tuolla on, mutta ei tuo mitään vakavaa ole, että sen putsaa siitä, niin se taas menee. Ja tappi liuku hyvin tuolla männäs, ettei ollut mitään pykälää tullut. Ja eikä niin kuin ollut väliä noloinenkaan, kun silloin kun nämä keikutteli tai kokeili, että onko välyksiä kuinka kun nämä purettiin tuolta. Ja kiertokangen yläpäähellä on tämän näköinen. Se on joka vuosi pikkuisen tuosta väriäytynyt, mutta siihenkin pikkuputsi, niin saa antaa taas mennä. Ei tuntunut tappi sinne yhtään väliältä. 1,5 kuukauden hiljaiselon jälkeen tälle viikkoa pestiin lohkoja. Tänään tiputettiin Kampiakselle lauantaina 28. päivä reikään. Ensi viikolla pitää saada lisää osia. Venttiili, kuuleri, C-renkaat ja sitten ensi kuun puolessa vaiheessa pitäisi tulla nämä uudet sylinteriputkekin. Huomenna tänne saa tiputtaa nokka-akseli ja nostimet reikä. Sitten pitäisi tuolla näkyy tuo öljypillireikä, niin nekin pitäisi asetella sinne. Jospa se siitä kasaantuu. Sitten saa venttiilit, niin siinä on urakka ensin ne hivasta pienemmäksi ja pitää viedä kansisepälle kansi ensi viikolla, että sinne laitetaan K-lainit. No niin, moi. Täällä on nyt kuuleri valmiina. Kuinka kun oli se edellinen video että katsotaanpa kohta kun valmistuu lisää, niin siitä pari kuukautta mennyt eteenpäin. Ei, onko 2 viikkoa? Voi olla 2 viikkoa. Mä muistin väärin 2-3 viikkoa. Ulkona on vielä lumi. Mutta kun ei siinä videossa ollut lunta. Niin on mennyt pihalle. Joo. Kauhian iso reikä, mikä täyttää ilmalla. Viimeinen hittaus mennä. Korva kiinni, että saa nostettua paikalle. Kotona tehdään sitten vaihtaa vesipäätyihin reiät, mitä tarvitsee. Hitsassa niin, mitä tarvii. Kiinni kihiä tuonne. Sano päivän sana. Se on valmis. Mahtavaa.
Täältä tähän. Tähän. Joo. No niin, siihen pitäisi nyt alkaa tekemään sitten näille tälliä. Siinä on nyt muistutuksena, minkä kokoiset pitäisi tehdä. Ja ei kai se auta muuta kuin ruveta värkkäämään. Eilen tosiaan tuli Haapavedeltä haettua nämä uudet venttiilit Eetulta. Semmosta. Ne pitäisi nyt 16 venttiiliä sitten pienentää. Pitää alkaa värkkäämään, niin tulee valmista. Siinä olisi nyt kuuleri ensimmäisessä sovituksessa. On kyllä jonkun verran naharas kiikuttaa se tuohon, mutta se voi olla, että tuo pumppukin olisi voinut olla pois sen aikaa tuosta, mutta siinä se karkeasti olisi. No tämä nyt on ihan tällainen demo vaan tähän vasta. Joo. Siitä pitäisi alkaa tekemään kiinnityksiä ja systeemiä sitten silleen, että ja katsomaan vähän minkälaiset tekee. Ei siellä paljon niinku ylimääräistä tilaa oo. Eikö se siitä? Täällä taas moitithan ittiämme. Hyvät kiinnitykset on tehty tänne, että ei klenaja tai muuta. Kun se on omalla painolla siinä, niin jos sitten katsoo, että sitä pitäisi 2 milliä kääntää moottorin päin. Sellaista. Tällaiset kiinnitykset, jos näkyy, niin sinne tehtiin. Että katsothan, lenksahtaako nuo tuolta vai ei. Että se olisi nyt kuitenkin siinä. Ei ne kyllä mitkään lenksaa. Joo. Nyt pitäisi alkaa sitten täältä leikkumaan tuosta. Saadaan pelli kiinni. Niin. Joudutaanko ja... Mäkin silloin sanoin, että jos ottaisi se 300, niin olisi vähän helpompaa. Niin sanottiin vaan, että laitetaan nyt saatana niin iso kuin vaan mahtuu. No, tuolla ne sinne nyt tuloo sitten. Jospa se ilma olisi sitten kylmä ja moottori ahmis sitä mielellään. No joo, pitkästä aikaa jotakin video. Täällä on kantta kasattu palan matkaa uusilla osilla ja siinä on mitattu jousen asennusmitta. Jokaisestahan se joutuu katsomaan, kun sitä kasaa niin läpi. Semmosta. Siellä on nyt K-lainit laitettu ja on uudet venttiilit ja on oikaistu ja on sitten lukot ja lautasetkin uutta. Jouset on vanhat, mutta katsothan minkälainen sitä sitten tulloopi. Ei ole tullut kauheasti mitään kuvailtua tässä, mitä on värkätty, kun ei ole huvittanut, mutta tuolla nyt on kuitenkin ahtoputket on hepissä. No joo. Täällä katsotaan vähän tankin paikkoja ja sitten on kovalla rahalla pyhätöihin palkattu maatalousmetalliset. Joo, siihen tuloo nyt nuo vesiruiskun tankki ja polttoainetankki ja tuota vanhaa tankkia pikkuisen marallettiin, niin se mahtuu paremmin tuohon väliin, niin saa korkinkin siirtää tuonne toiselle puolelle, niin nyt on ahtoputki edessä. No joo, nyt se olisi viime ja vihdoin siinä mallista, saisi nuo sovitusjutut purkaa pois ja ruveta tätä kasaamaan. Viikon päästä perjantaina pitäisi olla putket viime ja vihdoin täällä, niin saisi kasata loppuun tämä. Toki pitää katkosvälykset ensin hieroa ja muuta vähän katsoa siihen. Isä on maalannut lohkonkin tässä joutua ja ahtoputket on pyryllä, että se ne tinaas loppuun. Mä vaan tosiaan täpiin niin siitä, että saa värkätä. Riku teki tähän niille tankille tällingin. Pitää siitä laittaa joku kuva tähän tai sitten kun ne on uudestaan tuossa se tällinkin on maalattu. Niin tää koittaa alkaa tekö jotain, niin jos tämä saisi joskus valmiiksikin. Täällä olisi nyt nämä viime ja vihdoin nämä puuttuvat palasetkin tullut niin pääsee moottoria kasaamaan. Taisikohan tänne pois helposti.
Laitetaan tuohon hetkeksi. Tuolla on. Semmonen putki. Niin, tää on nyt niin, että siinä on 7, että on yksi varallekin sitten, että nyt pitää ruveta Männerenkaan katkosvälyksiä sitten tekemään, että joo, jos ne olisi tämän päivän illasta putket lohkossa paikallaan, jos ei mitään ikävää satu ilmaantumaan. Täällähän on tämä isän tekemä Männerengas hiomalaitekin. Hitachi-merkkinen. Siinä saa ruveta päästämään kieli keskellä suuta.